1980-luku Iisalmessa. Se muistetaan kulttuurikeskuksesta ja tekojäästä, joista yläsavolaisille raportoi juuri 7-päiväiseksi muuttunut Iisalmen Sanoma. Tuoreet uutiset piti kuljettaa painosta jakajille. Siihen tarvittiin kuljetusta. Tarvittiin Kari Rönkkö. Hän aloitti yritystoimintansa toiminimellä vuonna 1986. Kalustona oli yksi pakettiauto. Toiminta kasvoi nopeasti. Yritysmuoto muuttui ensin KY:ksi ja vuonna 1992 syntyi kuljetus Kari Rönkkö Oy. Autot kuljettivat lehtien lisäksi muun muassa leipomotuotteita. Lamavuosien aikaan yhtiön pitivät elossa leipä, lehti, viina ja posti. Kuljetus Kari Rönkkö Oy oli ensimmäisten yritysten joukossa, kun posti ulkoisti kuljetuksia. Yrityksen liikevaihto on kasvanut vuosittain, tasaisesti ja hallitusti. Vuonna 1999 yritys hankki toiminnalleen oman terminaalin Iisalmesta. Vuonna 2000 sille myönnettiin 3A:n luottoluokitus. Vuonna 2002 kuljetus Kari Rönkkö Oy valittiin vuoden kuljetusyrittäjäksi Itä-Suomessa. Vuonna 2008 se palkittiin Iisalmen vuoden yrityksellä. Menestys jatkuu. Vuonna 2009 kuljetusliike laajensi terminaaliaan miljoona investoinnilla kaksinkertaistamalla sen. Vuonna 2015 se joutui jälleen laajentamaan terminaaliaan uudella miljoona investoinnilla. Kuljetus Kari Rönkkö Oy:n pyörät pyörivät vahvasti eteenpäin. Toiminnan tukipylväät ovat edelleen leipä, lehti, viina ja posti. Liikevaihdosta yli 70% tulee niistä. Tällä hetkellä työntekijöitä on noin 60, autoja lähes 50. Sopimusasiakkaita on yli 60, joista suurimmat ovat edelleen Ponsse, Normet, Fazer, Oriola sekä Posti. Vuonna 2015 yritys laajensi myös kiinteistöalalle. Se osti Antinkadulta teollisuushallin, jossa on tuotantotilaa 8500 neliömetriä ja toimistotilaa 1200 neliötä. Ajatuksena oli tarjota varastotilaa, sillä varsinaista varastohotellia ei Iisalmessa aiemmin ollut. Mittavien remonttien jälkeen viimeisetkin tilat löysivät vuokralaisen vuonna 2017. Yritystalo Antinkatu 10:ssä on nyt lähes 20 vuokralaista ja työntekijöitä päivittäin noin 100. Pitkäjänteinen työ palkittiin vuonna 2017, kun Kari Rönkköä juhlittiin Pohjois-Savon vuoden yrittäjänä. Eikä rohkean yrittäjän vauhti ole hiipunut. Vuonna 2019 Kari Rönkkö laajensi kiinteistöomistustaan ja palasi sinne, missä hänen yrittäjätaipalensa alkoi yli 3 vuosikymmentä aiemmin. Yhtiö osti entisen Iisalmen Sanomien toimitalon Iisalmen teollisuuskylässä. Entisessä lehti- ja painotalossa on pinta-alaa 8300 neliömetriä ja tonttia 15000 neliömetriä. 9 kuukauden aikana yritystalo Kilpivirrantie 7 remontoitiin kellarista kattohuoneistoon ja kaikki pinnat ja pihat uusittiin. Talo on nykyisin täynnä erilaisia toimistoja, liikuntatiloja, varastotilaa ja mikä parasta, tyytyväisiä vuokralaisia. Kuljetus Kari Rönkkö Oy on erinomainen esimerkki siitä, mitä pitkäjänteisellä ja määrätietoisella yrittäjyydellä voi saada aikaan. Pienestä yhden pakettiauton kuljetusliikkeestä on kasvanut valtakunnallinen kuljetusalan yritys ja merkittävä kiinteistöyhtiö.